Tervehdys sumuisesta Näsin puistosta. Täältä harmauden keskeltä joulukuusta. Tuolla takana kohoaa Näsin linna, nykyinen museo Milavida. Ja se onkin aika vaikuttava näky. Ja sitä se on ollut myös 1898, kun se valmistui Peter von Notbeckin toimesta. Hän rakennutti sen asuinpalatsiksi perheelleen sekä edustuspalatsiksi. Mutta se sai aika aavemaisen startin, koska he eivät ehtineet siellä asumaan, koska kuolivat, mutta sinne jäi asumaan heidän 4 pientä orpolasta palvelusväen kanssa. Aikamoista. Sen jälkeen siellä toimi Hämeen museo sekä dramaattisia vaiheita sisällissodan aikana. Hämeen museo toimi siellä vielä 90-luvulle asti ja nyt se on 10 vuotta sitten restauroitu museo Milavidaksi. Kohta tavataan Mari Lind, museon intendentti, ja meitä opastaa Notbeckien joulunviettoon Aino Tervo. Sen lisäksi täällä on vaihtuvia näyttelyitä. Kukapa olisi uskonut, päästään kurkistamaan Rooman oopperan puvustamoon. Aikamoinen portaali täällä harmauden keskellä. Tervetuloa. Tervehdys. Tervetuloa Museo Milavidaan. Kiitos. Onpa upea miljöö. Eikö ole? Kohottava korkeus. Kyllä, tämä on arjen yläpuolella. Ehdottomasti. Joo. Mitä täällä nykyään on? No, 10 vuotta täällä on toiminut Museo Milavida. Ja me kerrotaan näyttelyissämme von Notbeckien tarinaa, heidän ylellisestä elämästään Tampereella. Ja sitten meidän vaihtuvissa näyttelyissä esitellään muodin ja muotoilun teemoja. Eli tällä hetkellä meillä on Bravissimo, pukuja Rooman oopperasta. Semmoista pukuloistoa. Ai että, tuskin maltan odottaa. Sitten näin joulun alla meillä aina on Palatsin joulu, johon myöskin pääsette tänään tutustumaan. Ihanaa, kiitos. Mennäänkö me tänne päin? No niin, menkääpä sinne päin. Kiitos. Siellä teitä jo opas odottaa. Kiitos. Tervehdys. Terve. Hei, tervetuloa paljon tutustumaan Palatsin joulunäyttelyyn. Kiitos. Näin loppuvuodestahan tämä meidän Notbeck-näyttely saa hyvinkin tämmöisen jouluisan tunnelman. Ja tässä näyttelyssä nimenomaan käsitellään siis Notbeckien sekä muun herrasväen joulunviettoa 1800-luvulla. Eli herrasväellehän on tullut hyvinkin yleiseksi joulunvietto silloin 1800-luvulla. Nimenomaan ehkä sen takia, että joulu ajateltiin olevan niin perhekeskeinen juhla. Ja monet meidän nykyisistä jouluperinteistä itse asiassa onkin peräisin nimenomaan sieltä 1800-luvulta. Ja näistä jouluperinteistä nyt esimerkiksi mainittakoon tämä joulukuusi, mikä tässä on. Eli tämä joulukuusiperinnehän on lähtöisin siis Saksasta. Ja aluksi tämmöiset saksalainen herrasväki on ruvennut koristelemaan joulukuusia jo 1700-luvun loppupuolella. Ajateltiin, että joulukuusien koristeleminen ja rakentaminen olisi sopinut paremmin tämmöiseen niin kuin luterilaiseen uskontoon kuin sit se katolilaisen uskonnon se perinteinen seimen rakentaminen. Herrasväellä 1800-luvulla monesti kartanoissa oli siis useita joulukuusia. Oli isännän kuusi, emännän kuusi, lasten kuusi ja palvelusväen kuusi sitten vielä erikseen. Pieni metsä. Kyllä, kerrassaan. No itse asiassa silloin, kun ensimmäiset joulukuuset meille tänne Suomeen tuli, niin se oli eräs paroni, joka ne rakennutti omaan kotitalonsa. Ja silloin niitä joulukuusia oli kaiken kaikkiaan 8 kappaletta, että siinä sitten olikin jo sitä metsää kerrakseen.
kaikista pramein ja hienoiten koristeltu oli yleensä sitten tämä isännän kuusi. Ja niin kuin tästä meidän kuusestakin näkee, niin kuusi vaati 1800-luvulla siis kaikenlaista koristusta, että se sopi siihen 1800-luvun sisustukseen. Mikä sitten tämmöinen isännän kuusen erikoisuus on ehkä ollut, niin se on tämä marsalkavyö, mikä tässä näkyy. Siinä on ollut yleensä aina joku tämmöinen raamatun lausahdus. Ja meillä tässä kuusessa on nimenomaan saksaksi, koska se oli notpekkien kotikieli. No sitten meillä joulukuusesta löytyy täältä tähti, ja sehän nyt symboloi sitä Betlehemin tähteä, mutta 1800-luvulla se olisi ihan yhtä hyvin voinut olla myöskin se enkeli, mitä sitten näkyy näissä muissa meidän joulukuusissa täällä myöskin. Mutta voitaisiin seuraavaksi mennä tuonne jouluruokailun pariin. Joo. Elikkä monet myöskin niistä jouluruuista, mitä me tänä päivänä nautitaan, niin ne on sieltä 1800-luvulta ja nimenomaan alun perin herrasväen pöydistä löytynyt. Herrasväellehän toki se ruoka tarjoiltiin ihan annos kerralla, erityisesti Notpekkien perheelle joulupöydästä löytyi useita eri annoksia. Yleensä herrasväen parista aloitettiin syöminen jollain tämmöisellä alkuruualla, joka saattaa olla lihalientä ja esimerkiksi jonkun sortin lihapiirakkaa. Sen jälkeen siirryttiin kalaruokaan, ja se suomalainen perinteinen tämmöinen joulukalaruokahan on ollut se lipeä kala, mutta sitä nyt ei todennäköisesti Notpekkien perheessä ole syöty, että he on syönyt esimerkiksi todennäköisesti karppia tai lohta, mutta lipeäkalaan liittyy ihan semmoinen niin kuin joulun ajan vähän tämmöistä jopa niin kuin kilpailua emännillä, että kun kävi jouluajan vierailulla toistensa luona, niin siellä sitten saatettiin arvostella toisten emäntien tekemää lipeäkalaa. No, mutta sen jälkeen siirryttiin siihen vähän pääruoan pariin ja no tässä meillä on katettuna punakaalia, perunaa ja hanhea, mutta se voisi ihan yhtä hyvin olla myöskin sitä kinkkua. Eli kinkku on ollut 1800-luvulla tämmöinen arvokas ja aika juhlavakin ruoka, että sitä ei ihan tavallisissa perheissä vielä 1800-luvulla oikeastaan syöty. No, tämän jälkeen oli sitten jälkiruuan vuoro, ja se on voinut 1800-luvulla hyvin olla sitä riisipuuroa. Eli toki tämmöinen niin kuin ohrapuuro on ollut tosi tavallinen suomalaisille jo pitkään, mutta riisipuuro tuli tämmöisenä erikoisena hienoutena sitten erityisesti 1800-luvun joulupöytään. Ajateltiin, että se oli tämmöinen ehkä juhlavampi sit niin kuin arvokkaidenkin raaka-aineiden takia, että riisiä ei ihan jokaisella perheellä ollut varaa ostaa. Oliko siellä manteli? Kyllä, manteli löytyy jo monesti 1800-luvun riisipuurosta, että se on ollut tämmöinen jouluajan vähän niin kuin suosikkileikki jo ihan silloin, että sehän sitten sitä onnellista ja hyvinkin tämmöistä onnekasta seuraavaa vuotta sitten löytäjälleen lupaili. No mitä täällä juotiin täällä Notpekkien joulupöydässä? No perinteisesti suomalaiseen joulupöytään juomaksi kuuluu, tämä jouluolut, mutta herrasväen parissa juotiin esimerkiksi sitten punssia, ja Notpekit, kun oli aatelisia ja he matkusteli paljon, niin heillä on todennäköisesti sitten joulupöydästä löytynyt jopa ihan samppanjaa, jota sitten tavallisista perheistä ei ole löytynyt 1800-luvulla. Mutta voidaan sitten mennä tapaamaan tätä Notpekkien pariskuntaakin. Täällä he ovat, kyllä. Salongin puolella. Kyllä. Eli Notpekkien perhe asusteli ihan tuossa Finlaysonin tehtaan vieressä Tammerkosken kupeessa, semmoisessa vanhassa palatsirakennuksessa. Ja siellä heidän yläkerrastaan löytyi sitten teesalonki. Ja sinne sitten todennäköisesti mentiin vielä erinäköisille leivoksille sit sen itse jouluruokailun jälkeen. Sieltä pöydästä nyt löytyy aika tämmöisiä perinteisiä joululeivonnaisia 1800-luvulta. Tämä korkea leivos, mikä siinä keskellä on, niin se on krokaanileivos. Voi ehkä jopa sanoa, että vähän niin kuin sen aikainen piparkakkutalo, eli se saatettiin koristella ja siitä tehtiin tosi hienon näköinen. Sitten siitä vierestä löytyy tämmöinen stollen, eli saksalainen joulupulla. Siellä sisällä oli erilaisia kuivattuja hedelmiä sitten, että se on ollut aika tämmöinen suosittu myöskin noihin aikoihin. Wilhelm ja Konstans von Notbeck, jotka tästä meiltä löytyy, niin hehän saivat yhteensä 7 poikaa, josta 6 eli ihan aikuiseksi asti. Ja monesti nämä pojat, varsinkin sitten kun he tarpeeksi vanhoiksi kasvoivat, he asuivat ulkomailla monenkin eri otteeseen. Mutta jouluaika oli semmoinen, että se oli tosi yhteisöllistä ja perhekeskeistä herrasväen parissa 1800-luvulla. Eli toivottiin, että ne perheenjäsenet sitten tulee viettämään sitä joulua vanhempien luokse.
No heidän vanhin poikansa Karl nimeltään asusteli ihan nuoresta asti jo Pariisissa, mutta Pariisista hän yleensä sitten tuli perheensä luokse joulua viettämään. Ja sieltä Pariisista Karl monesti osti sitten tosi hienoja lahjoja esimerkiksi palvelusväellekin. Eli palvelusväkeä myöskin muistettiin jouluaikaan. Yhtenä vuonna eräs heidän pojistaan asui Amerikoissa saakka. Ja no, Amerikoista ei ihan niin vain tänne Suomeen 1800-luvulla tultu, mutta vanhempia erityisesti piti muistaa kuitenkin. Ja sitten heidän poikansa lähetti isälleen Wilhelmille papukaijan joululahjaksi laivarahdin mukana. Papukaijoja toki Wilhelmillä nyt oli useita aikoinaan. Ne asusteli esimerkiksi siellä kasvihuoneissa, jotka oli ympäri vuoden lämpiäviä, jotka heidän kartanonsa ja palatsinsa pihamaalla sitten oli. Näistä kasvihuoneista kasvoi myöskin esimerkiksi paljon kukkia ja sitten erilaisia hedelmiä. Muun muassa ananaksille oli varattu yksi kokonainen kasvihuone, sillä perheenäiti Konstans rakasti ananaksen tuoksua. No heillähän ei toki jouluna sitten ollut mitään puutetta esimerkiksi niistä joulukukista, että sieltä tuli ympäri vuoden leikkokukkia sitten, mutta tavallinen kansa joutui ihan 1800-luvulla vielä jonkun aikaa tyytymään tämmöisiin itse askarreltuihin joulukukkiin. Mutta jossain vaiheessa ruvettiin 1800-luvulla talvihyöttämään erilaisia kukkia. Esimerkiksi tulppaanit oli aikoinaan hyvinkin suosittuja joulukukkia sitten. Hyasintti tuli ensimmäistä kertaa erään helsinkiläisen kukkakauppaan 1879 ja sitä ilmeisesti käytiin aika sankoin joukoin sitten tätä uutta ja ihmeellistä kasvia siellä ihastelemassa. Mutta se meille niinku tämmöinen tavallinen joulukukka eli se joulutähti, niin se on tullut sitten vasta paljon myöhemmin 1900-luvun puolella, että se ei ole ollut oikeastaan vielä tässä vaiheessa. Ilmeisesti kielojakin käytettiin sitten. Joo, kielot oli kanssa aika tyypilliset. Niitä oli kanssa aika helppo sitten talvihyöttää, eli niitä saatiin sitten jouluksi myöskin koristamaan koteja. He olivat tosiaan aika uskonnollisia myöskin ja heidän uskontonsa kuului hyvän tekeväisyys, varsinkin jouluaikaa. Tämä näkyy esimerkiksi sillä tavalla, että he kävivät vierailulla sit muun muassa Finlaysonin tehtaan koulussa ja vanhusten kodissa. Ja koululaisille he erityisesti veivät sit jouluaikaa erilaisia lahjoja. Ja saattoi olla, että ne lahjat oli ostettu sit ihan Pietarista saakka, joka toki oli hirvittävän hienoa varmasti näiden koululaisten mielestä. Mutta voidaan mennä puhumaan vähän lisää lahjoista vähän eteenpäin. Seuraavaksi tosiaan myös tavataan tämän rakennuksen rakennuttajapariskunta. Eli täältä meillä löytyy Peter ja Olga von Notbeck. He rupesivat rakentamaan tätä palatsia heidän toisen lapsen Andreen syntymän jälkeen vuonna 1897. Ja sieltä heiltä löytyy pöydältä myöskin tämä emännän kuusi. Ja niin kuin näette, niin koristukset on hieman erilaiset nyt tässä kuusessa, että ne on tommosia itse tehtyjä kukkia. Että noikin oli aika tavallisia sitten tuolla 1800-luvulla. Ja siellä myös näkyy sitten se toinen aikansa yleinen tommonen latvakoriste, eli se enkeli. Lahjapöytähän sieltä myöskin löytyy. Eli 1800-luvullahan joulu oli myöskin kaupallinen juhla, että teollistuminen oli alkanut ja lahjoja pystyttiin tehdä ihan teollisesti. Ja kaikista enitenhän tuolloin jo 1800-luvulla tästä joulun ajasta hyötyi leluteollisuus ja makeisteollisuus, että ne ei ole varmaan ihan hirveästi muuttunut tässä 200 vuoden aikana. Lahjat monesti käärittiin tommoseen johonkin rusehtavaan paperiin ja sitten siihen laitettiin joku hieno nauha sitä lahjaa koristamaan. Sitten se saatettiin koristella myöskin esimerkiksi jollain tommosella sineetillä, mikä sielläkin meillä nyt näkyy. Lahjaan kanssa kuului tämmöinen lahjavärssy tai lahjaruno ja siinä vähän niin kuin paljasteltiin jo, että mitä siellä lahjan sisällä on tai vähän niin kuin arvuuteltiin, että mitä siellä voisi sisällä oikein olla siellä lahjassa. Mutta tosiaan silloin 1800-luvulla jo jouluhan oli lasten juhla ja lapsillehän niitä lahjoja tuli sitten myöskin hyvin paljon. Ja täältä löytyy sitten Peterin ja Olkan 4 pientä lapsukaista ja he oli itse asiassa ainoat, jotka sitten täällä Milavidassa aikoinaan pari vuotta asuivatkin. Tosiaan lapset, kun sai lahjoja 1800-luvulla, erityisesti herrasväen perheissä, niin ne lahjat monesti viittasi sitten nimenomaan niiden lasten tulevaisuuteen. Et pojat saattoi saada lahjaksi vaikka puumiekkoja tai tinasotilaita tai jotain muuta, ja tytöt sitten leikkikeittiöitä tai teeastiastoa tai muuta vastaavaa.
Notbeckien lapsille todennäköisesti lahjattoi tämmöinen Christkind, eli Kristuslapsi, eli ei välttämättä niinkään se joulupukki. Elikkäs Christkind oli tämmöinen vähän enkelimäinen tyttö, jota ei ikinä oikeastaan nähty, että hän yleensä sitten heläytti lastenkuusessa sijaitsevaa kelloa ja siitä lapset sitten tiesi, että Kristuslapsi oli lahjat tuonut. Et joulupukki saapui Suomeen ehkä suurin piirtein siinä 1880-luvun paikkeilla. Eli lapsia kasvatettiin 1800-luvulla risulla ja tikuilla ja porkkanoilla käytännössä. Eli haluttiin luoda tämmöinen mystinen, auktoriteettinen hahmo, jolla on enemmän valtaa vaikka kuin sillä isälläkin. Ja tällä niin jouluukolla oli sit mahdollisuus valta päättää, että saiko lapset lahjoja. Ja niin kuin sanoin, niin Suomeen tulisi 1880-luvulla. Ja täällä näkyy sitten vielä tämä meidän lastenkuusi. Ja lastenkuusi oli yleensä täynnä kaikenlaisia erilaisia karamelleja tai muuta syötävää. Ja se johtui siitä, että joulun pyhien jälkeen oli luvassa kuusen ryöstäjäiset, eli kaikki ne makeat, mitä siinä kuusessa oli, niin sai sitten tässä vaiheessa syödä ja pistää parempiin suihin. Kiitos kovasti. Kiitos. Mä taidan vielä sujahtaa tuonne Noniin. Rooman oopperan puolelle, No niin, kun on vähän niin houkutteleva aihe. Joo, vähän tunnelman vaihdosta, mutta se on kyllä hieno kans. Suurkiitokset. Kiitos oikein paljon. Nyt ollaan Puvustamon puolella. Rooman oopperan kulisseista löytyy tällaisia. Täällä on Ai Weiwein suunnittelema Puccinin Turandot-oopperaan Tuntematon prinssi ja kiinalainen prinsessa. Kuuluisa kiinalainen käsitetaiteilija ja kulttuurivaikuttaja. Aika yllätys. En olisi osannut odottaa. Täältä löytyy tällaisia Rossinin Rosina Seviljan parturista. No nyt ollaan itse asiassa baletin puolella ja täällä on aikamoinen yllätys. No ensinnäkin kuningas Learin puku. Jorma Uotinen on tanssinut kuningas Learin osan Shostakovitzin baletissa. Mutta sitten täällä yllättäen Picasson suunnittelemia asuja Erik Satien teokseen Parade. Tällaisia ihmeellisiä pahvihökötyksiä ja musiikki oli sävelletty kirjoituskoneille ja pistoolille ja maitopulloille ja se oli tietenkin skandaali. Täysi skandaali, jakoi mielipiteitä, mutta sai myös raikuvat aplodit. Mutta kuka olisi uskonut, että täältä löytyy tällaisia Picasson pahviveistoksia. Ne on kylläkin replikoita, mutta aikamoista. Respigin La Fiamman pukuja, uskomattomia. Tätä pukuloisto. Siellä Rooman oopperassa on 70 000 niitä pukuja ja ne matkustaa ympäri maailmaa. Ja tänne on valittu 39 niistä ja osa on yli 100 vuoden takaa. Täällä on aivan käsittämättömiä pukuja Verdin oopperaan, Alzira. Tässä on kuorolaisen asu. Katsokaa mikä päähine. Se on ollut spektaakkeli, kun kuoro on marssinut lavalle. Minä pyörryn nyt. Tuokaa hajusuolani. Arrivederci.